Suomen naisten telinevoimistelun maajoukko on nostanut viime vuosina tasoaan lähemmäksi maailman kärkeä. Seuraava etappi voimistelijoilla on telinevoimistelun maailmanmestaruuskilpailut Belgian Antwerpenissa syyslokakuun taitteessa. Joukkuekilpailussa nähdään maailman 24 parasta maata, joiden joukkoon Suomi lunasti paikan viime kevään EM-kisoissa. No, meillä on tässä selkeästi sekä kokemusta että sitten tämmöistä nuorta verta, ketkä ei ole aikaisemmin ollut joko ollenkaan arvokisoissa tai sitten MM-kisoissa. Mutta sitten tietenkin on jonkun verran ollut loukkaantumisia, totta kai se maisan poissijäänti vaikuttaa paljonkin meidän kokoonpanoon, että silloin kun kärkiurheilija jää pois, niin kyllähän siitä iso pala puuttuu, mutta sitten me ollaan yritetty parhaalla tavalla sitten täydentää tätä joukkuetta, että meillä on monella telineellä myös niin kuin hyviä tekijöitä. Joukkuekilpailussa suoritetaan yhteensä 4 suoritusta jokaisella 4 telineellä. Joukkuekilpailu on samalla myös karsinta henkilökohtaisiin 4-ottelu- ja telinefinaaleihin. I'm feeling good. It's good to have some new people around. Sad that we couldn't have Maisa, but wishing her all the best for a speedy recovery. And I'm just happy that we have a team that can go to Worlds and have fun and enjoy the moment. Belgiassa on jaossa myös paikkoja ensi vuoden olympialaisiin. Viime vuoden MM-kisoissa Suomi oli historiallisesti 16. Tästä vain yhden sijan parantamalla Suomi saavuttaa maapaikan Pariisiin. No, joukkueenahan meidän on tavoite olla 15 parhaan joukossa ja se tietenkin vaatii kaikilta hyviä suorituksia, että lähden kyllä tekemään omaa hyvää ottelua sinne, että toivon, että saan tehtyä hyvän ottelun. Suomen kokeneimmat voimistelijat Antwerpenissä ovat Kaija Tanskanen ja Aada Hautala, jotka tavoittelevat myös hyviä henkilökohtaisia sijoituksia. Joukkueen nuorempi kaarti on myös valmiina MM-edustustehtäviin. On tosi hienoa, että minulla on semmoinen mahdollisuus, että mä pystynkin saamaan näitä huippuja vastaan ja odotan innolla niin kuin nähdä, millaista se on ja kokemuksia odotan. Ja silleen. Naisten telinevoimistelun viimeisin olympiaurheilija oli Annika Urvikko vuonna 2012. Lajissa ei ole vielä saavutettu arvokisamitaleita, mutta mikäli viime vuosien kehitys jatkuu, näyttää lajin tulevaisuus Suomessa valoisalta.